Nyt olisi tällainen ollut. Tämä oli alkon sellainen niin kuin toivelista. Tämä oli alkon niin kuin heillä, mitä on toivottu ollut. Tämä tosiaan maksaa 2 euroa tämä olut. Ja. Eiköhän lähde maistelemaan näin. Tämä on siis 2,5 senttistä. Supersonic, eli vaikka tämä rohentti ei paljon, tämä on helvetin kallista kyllä. Et ei täällä usein ole siihen näin, mutta maistellaan nyt. Kermainen ja pippurinen makku, ehkä hiukan niin kuin erikoinen oluet, että mitä yleensä olut juonut, niin ei oikein niin ole ja tavalliseen muottiin ja näin. Sanoin illalla, tykkää pippurista ja oluesta, niin tää on suosikki. Mutta tämä on ehkä vähän niin kuin kalliinpuoleista, että ehkä senkään takia kannattaa nähdä, että 4/5.